Sitten eteen. Eteenpäin. Irti vaan, ota irti vaan. Sä käännät noin. Ota jalat vielä konttiin. Polvet Tuomas, ota polvet. Just noin. Käännät sen tonttiin. No ja annat sillä oikealla polvella. Sinne sen polven päälle. Tarkkana Tuomas vaan. Tarkkana Tuomas vaan. Kierrät vaan. Kierrä oikealle. Kierrät vaan. Päälle. Ylös heti. Ota kiljotin. Kaulaa. Hyvä. Ja alas Tuomas. Alas. Kyyrpäät kylkeen heti. Heti kaivat kylkeen heti. Pää alhaalla nyt Tuomas. Pää alhaalla. Nyt et housu siinä. Polvet maahan. Nyt varot sitä käsilukkoa. Triangelia. Pää alhaalla. Tuomas, puolet mennyt. Nyt et hosu siinä niin. Tarkasti vaan. Tässä laittaa sen pää sinne kainalaan, niin ota kiinni. Käät vähän pois sen häkistä. Kierrät pikkasen oikein. Just noin. Pää alhaalla vaan. Käät sinne haukkarille. Väännät siitä. Ota jalka vaikka. Polvet alhaalla. Ottaa jalat, niin otat suoran polvilukon siinä. Tuomas, reilu minuutti jäljellä. Pää alhaalla. Nyt väännät. Pää alhaalla. Väännät yli sua. Minuutti jäljellä. Ota pois vaan, ota pois. Kiristä. Ota pois te pää sieltä. Ota pois vaan nyt. Ota pois. Nyt taakse vaan. Kierrä taakse. Kierrä taakse vaan. Taakse Tuomas. Kierrä taakse. Hyvä. Nyt kiipeät siitä ylös. Käy sivulle Tuomas. Ota kiljotiini kiinni. Käy sivulle vasemmalle just häkkiä vasten. Kierrät vähän keskelle. 30 sekuntia. Hyvä kontrolli polvilla Tuomas. Sit käsi kiinni. Tee vaan lopetusyrityksiä Tuomas nyt. Ota kiljotiini kiinni, sulla on hyvä kiljotiini. Ota kiinni vaan kiljotiini. Ylös siitä sitä häkkiä pitää. Parikymmentä sekuntia. Ota pystyy Tuomas nyt. Ota irti ja pystyy. Ota irti ja pystyy. Paino alas vasemmalle. 10 sekuntia, väännä vaan. Paino vasemmalle jalalle. 5 Jäät sekkaa. siinä vaan. Paino vasemmalle. Stop.